Tervehdys kaikki Terestroikan ystävät. Terveisiä täältä Valter Ränsin laskettelupyhäköstä. Mä oon ehtinyt aluevalien jälkeen kiittää kaikkia muita mun someseuraajia, mutta teitä YouTube-ystäviä en vielä, joten tässä tulee sydämelliset kiitokset kaikesta tuesta, tykkäyksestä, jaoista, kritiikistä, kommenteista ja niin edespäin. Näillä oli oma osansa siinä, että Terestroika-projektin aluevaalitulos oli huimat 2356 ääntä tarkastuslaskennan jälkeen. Ja näillä äänimäärillä ollaan viidentenä kokoomuksen listalta Länsi-Uusimaalla ja yhdeksäntenä kaikista, tai yhdeksänneksi eniten ääniä kaikista ehdokkaista tällä alueella, joten aika päräyttävä tulos ja ollaan aika hyvällä iskuetäisyydellä näin eduskuntavaaleja ajatellen. Siitä puheen ollen, erityisesti jos asut uudella maalla, niin me tarvittaisiin eduskuntavaaleja varten hyvää porukkaa vaalitiimiin, joten jos haluat antaa aikaa ja tulla osaksi kauniiden ja komeiden ja älykkäiden Terestroika vaalitiimiä, niin, käy jättää teresammalahti.fi nettisivulla omat yhteystiedot ja lisää dataa tulee myöhemmin. Mutta tuota, sen pidemmittä puhetta, kiitän vielä kerran Sydämeni pohjasta teidän kaikkien tuesta. Sitä tarvitaan vielä jatkossakin, joten ei muuta kuin kovaa vauhtia kohti eduskuntavaaleja. Mutta sen pidemmittä puhetta, me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.